aina silloin kun tuntuu, että se helpottaa, niin sit se, se onkin taas sellainen oma töhölle. Seuraavassa hetkessä ei. Mitäs te olette vain jää 4 vuotta harrastaneet? No siis tuota, tämähän ei ole mun koira, vaan tää on niinku mun tuota pennun. Eikö mun koiran pentu. Elikkä tuota niin ihan tämän kanssa on käyty tuolla Kiian tuota pentukoulussa, koirakoulussa ja sitten ihan lenkkeilyä metsää ja sitten se on tuolla kiihdytyskilpailuissa varikkokoira. Joo, ilman kun se kiihtyikin noin hyvin. Niin, omistajat ajaa kiihdytyskilpailuja, niin se on siellä sitten mukana varikolla maskottina. Okay. Mutta että lähinnä sitten mun koiran kanssa leikkivät. Joo. Leikkivät sitten, että niinku... Niin olette ollut tekemisissä kuitenkin pentuajan jälkeen? Joo, me asutaan meidän kentissä, me 7 kilsaa väliä, mutta ihan jatkuvasti. Jatkuvasti. Täällä vaan pitää se pitkä remmi, vaikka se nyt vähän rasittavalta tuntuu, kun se kiskoo, mutta... Tota noin... Oma kotitalo? Joo. Onks muita koiria täällä? Ei, kissa on. Joo. Kissako pitää kuria vai? Joo, kyllä. Ja. Mitäs tapahtuu, kun tulee joku vieras pihaan, vahtiiko tonttia? No kyllä se voi haukahtaa, mutta että sellainen se on, että kaikki se ottaa vastaan. Joo. Että munkin pojat käy Elmon kanssa ulkona, kun jos ne on jossain kauempana, niin vievät sitä pissalle ja kakkalle. Niin kaikki se päästää sisälle kyllä, että sillä ei ole mitään väliä, kuka sinne menee. Joo. Mutta kyllä se haukahtaa, kun sinne on niin pihaa ajaa. Mitenkäs laukaukset uuden vuoden, aiheuttaako mitään toimenpiteitä? No ei ole tähän asti, kun siellä on kiihdytyskisoissa tottunut siihen mikroautoihin ja muihin. Et kaiken maailman kovat äänet, että ihme on, jos reagoi niin laukauksia. Mitenkäs, onko vetoleikkejä leikitty, harrastettu? Joo, on. Ja tota, on kroppa kunnossa, on varpaat, hampaat ehjät, ettei tarvii niitä varoa. Joo, on kunnossa. Se vetää tolleen ranteilleen aika paljon. Joo. Se vaan niinku yrittää päästä niinku pidemmälle vai mikä siinä. Joo. Hyvä. Onko siinä kaikki nyt? Vieraat ihmiset, onko koskaan sattunut tuota vieraiden ihmisten taholta mitään semmoisia epämiellyttäviä? No se on nyt siis, ei Elmolle, mutta ihmiselle on se yksi kerta, kun yritettiin pukea edellisen kerran testissä sitä sirua, niin silloinhan se heitti tavallaan näin päätänsä ja raappasi sitä sirullipia käsivartta. Ai tää on se sankari! Se sai siitä sen kilpailukielon. Siinä on kaikki. Mutta ei koiralle ei tullut siitä traumaa. Ei. Kepi hauskaa, että taisi olla. Niin. Sirullukielle saattoi tulla traumaa, niin. Mutta ei koiralle. Tää oli nyt se. Tällainen mauttamatonhan se on. Ja se jaksoisi odotella. Et mä olin just eilen sen kanssa kattella, niin... Kyllä se ei millään olisi jaksanut odottaa, että ne kappit juodaan, että siitä nyt vaan mennään eteenpäin. Selvä. Ja Elmo oli nimi. Elmo, nyt saat tulla korjaa. Et hyppää hirveen korkealle. Et hyppää hirveen korkealle. Niin. Just tämä. Oho. Ja etkä pureskele mun sormi. Niin. Niin. Sä oot just tommonen. Pitäisikö meidän ottaa se keppi sinne suuhun, niin ei tarvitse. Saat tästä purulella. Elma! Täällä! Siihen saa mosauttaa. Saat sen sinne suuhun, ei tarvi mun hanskoja ruveta repiin. Pysy vaan itse paikalla. Siitä. Ja tuot mulle sen takaisin. Elma! Tätä haet. Siihen saat purkaa. Siihen saat purkaa. Tuo vielä. Elma. Tuo vielä. Tuo vielä. Tuo vielä. Mä vastaan paikalle. No kun se lähti pois, kun kummonat. Näin, sen kulmahampaiden takana, kun se on parempi.
Mitä sinä näin käy? Neikin sääntöön. Ei, vissiin. Eli ilme oli ihan semmoinen. Mitä sä näin pitänyt käydä? Et sä sitä voi kepin, hei. Ei sitä tikkuja saa tehdä. Ei sitä tikkuja saa tehdä. Kuolaas. Ei se siitä varmaan kuulisi muuten. Voit ottaa kepin ja heittää sitä. Ai se piti tappaa. Ei älä sitä.